Tässä on Tampuriinit-ryhmän henkilökohtaistaminen ja uraohjaustehtävä. Me ollaan tehty tämä ryhmätyön. Ja tässä on nyt, avataan ensin vähän toisillemme näitä meidän tekemiä kaaviokuvia siitä henkilökohtaistamisesta omassa opetuksessa tai muuten alalla. Ja mä aloitan nyt tästä, mitä on tuolla maaseutuelinkeinoissa, eli lähdin sitä kasaamaan siitä, että kaiken ytimenä on tavallaan se opiskelija ja opiskelijan opintojen eteneminen, mikä kiteytyy sitten aika lailla tähän HOKSiin. Ja siinä HOKSin ympärillä on sitten tehdään yhteistyössä, eli opiskelijalähtöinen ja siitä sitten tukee ja ohjaa niin OPO, ryhmän ohjaaja ja vastuuopettaja. Ja siinä tehdään se alustava osaamisen kehittämissuunnitelma ja siinä sitten sen myötä niin katsotaan, että miten aikaisemmissa opinnoissa tai muuten osaamista on hankittu ja sitten tunnistetaan ja tunnustetaan ne osaksi opintoja. Ja samalla sitten kartoitetaan, että mitkä ovat sellaisia kehittämis- tai oppimistarpeet opiskelijalla, mitä hänellä on ehkä tulevaisuuden suunnitelmissa mielessä, että mitkä olisi sellaisia opintoja, mitkä sitten niitä suunnitelmia parhaiten tukisi. Ja tässä samalla sitten toki vaikuttaa jo lähtökohtaankin se, että mitä kautta opiskelija on hakeutunut opiskelemaan, mutta sitten että hänen oma elämäntilanne ja halu siitä, että miten haluaa opiskella, eli onko sitten ihan tällaista lähiopiskelua vai monimuoto-opiskelua. Ja mahdollisuutena on sitten tietenkin myös oppi- tai koulutussopimuksella suorittaa opintoja eteenpäin. Riippuen aika paljon myös tuosta, että mikä on opiskelijan oma tausta ja valinta siinä, että onko hän lähiopiskelija vai monimuoto-opiskelija, niin sitten mietitään, että mitkä olisi ne parhaimmat tavat hyödyntää niitä oppimisympäristöjä, eli sekä digitaalisia että sitten näitä käytännön oppimisympäristöjä, mikä nyt meillä tarkoittaa sitten tätä opetusmaatilaa ja opetusnavettaa. Sitten siinä myös kartoitetaan se, että mikä se opiskelijan tavoite on, eli onko hänellä ajatuksena valmistua mahdollisimman nopeasti ammattiin ja alkaa siitä sitten siirtyä suoraan työelämään. Ja tässä on sitten, katsotaan ne tutkinnon perusteet, mitkä sitten määrittelee sen, että mistä se koulutus ja opetus koostuu. Ja tuossa vaihtoehtona, mitä meidän alalla oikeastaan on, niin joko on sitten oma tila, mitä tulee pyörittämään jatkossa, tai sitten toinen vaihtoehto on se, että on suoraan ajatuksenakin se, että menee johonkin vieraalle töihin, ja se voi olla sitten ihan joku maatila tai esimerkiksi sitten kaupungin lomituspalvelut. Muita vaihtoehtoja, mitä opiskelijalla voi olla siinä tähtäimessä, niin on sitten tämä, että hän haluaa suorittaa tämmöisen lyhyemmän, eli SPV-koulutuksen, mikä on sitten tällaista maataloustukien nuoren viljelijän aloitustuen vaatima lisäkoulutus. Tai sitten voi olla, että hän onkin halukas suorittamaan vain jonkun yksittäisen tutkinnon osan tai esimerkiksi jotain maksullista palvelutoimintaa, mitä oppilaitos voi tarjota, jos hänellä on se lähtökohta siinä omissa opinnoissa se, että hän haluaa vaan kehittää jotain tiettyä alaa tai tiettyä semmoista kapeampaa siivua, mistä haluaa sitten taitojaan kartoittaa. Sitten on vielä yksi on tämmöinen, että mahdollisuus niihin jatko-opintoihin, eli tällä ammattitutkinnolla niin voi saavuttaa sitten sen kelpoisuuden näihin seuraaviin jatko-opintoihin, ja siinä on mahdollista sitten myös sovitella ne väyläopinnot suoraan siihen perustutkinnon HOKSiin, eli osaksi sitä perustutkintoa, mikä sitten tarkoittaa sitä, että jos opiskelija on selkeä, että hän haluaa sinne korkeakouluun jatkaa, niin hän saa siitä sitten varman opiskelupaikan, kun suorittaa ne opinnot riittävän hyvin. Ja toisaalta saa sitten myös sitä käytännön osaamista sinne pohjalle, mikä on varsinkin niissä tapauksissa, jos ei ole maalta kotoisin, maatilalta kotoisin, että on niin sanottu kaupunkilainen, niin se on hyvä hankkia myös sitä käytännön kokemusta ennen kuin sitten siirtyy mahdollisesti myöhemmin johonkin alan asiantuntijatehtäviin. Nämä on periaatteessa ne väylät, mitä kautta opiskelija tai minkä takia, minkä tyyppiseen koulutukseen ja sitten mikä on se lopullinen koulutuksen sisältö, tavoite ja runko.
Ja on aika niin kuin tällaista monen ihmisen yhdistelmää siinä, että kaikki tuo siihen sen oman osuutensa niin, että tarkoituksena on se, että opiskelijalle saadaan se hänelle henkilökohtaisesti tehty ja mahdollisimman hyvin sopiva opintopolku rakennettua. Jes, siinä oli tämä. No, mulla on sitten tällainen esimerkki, minkälainen opintopolku voi olla tradenomiksi ja miten ohjausta annetaan siinä matkan varrella. Eli mä lähdin liikkeelle tuosta tradenomin ydinosaamisesta, mikä on tuossa tummimmalla vihreällä ja tuolla vähän niin kuin sipulin ytimessä. Niin siellä on opintojen alussa digistartti ja orientaatio. Ja erityisesti nyt kun meillä on paljon opintoja verkko-opintoina, niin tämä digistartti on osoittautunut sellaiseksi erittäin oleelliseksi tämmöiseksi alkuopiksi siihen, että sitten ne opinnot lähtee sujumaan. Ryhmänohjaaja tukee sitä ryhmäytymistä sekä päiväpuolen opiskelijoilla että monimuoto-opiskelijoilla. Ja sitten tämmöisissä yksilöllisissä asioissa, niin siellä on sitten opinto-ohjaaja, hyvä keskustelukumppani, ja sitten opinto-ohjaajan verkostossa on sitten myöskin, ja voi opiskelijalle suoraankin yhteydessä, niin terveydenhoitajan, opintopsykologiin ja sitten on vielä myös liikuntapalvelut. Ja HOPS-suunnittelu käynnistyy ihan tässä jo opintojen alussa. Ja yleensä ensimmäinen vuosi menee tässä ydinosaamisen opintojen parissa. Ja sitten seuraavana vuonna siirrytään profiloiviin opintoihin. Ja siellä on sekä ryhmänohjaaja että opinto-ohjaaja tukena. Siinä ruvetaan vähän miettimään tämmöistä urasuunnittelua jo, että luodaan vähän sitä oman polun näkymää, että mihinkä suuntaan mennään, että siellä pystyy valitsemaan joko tämmöisen markkinointiosaajan polun tai sitten voi taloushallinnon puolelle suuntautuu. Sitten löytyy myös yrittäjyyden polku ja sitten on liiketoiminnan kehittämisen polku. Ja sitten saattaa olla joku opiskelija, jolla saattaa olla vaikkapa aikaisempia ammattikorkeakouluopintoja vaikka toiselta alalta, niin voidaan räätälöidä semmoinen vielä sitten ihan melkein minkä vaan alan tämmöinen pieni suuntautuminen sinne mukaan. Ja sitten meillä on vielä opinnoissa tämmöinen kehittyvä osaaja-otsikko, että sinne alle voi käydä oikeastaan vähän mitä vain opintoja. Että aikaisemmin puhuttiin vapaasti valittavista, niin tämä on oikeastaan sellainen vapaasti valittava osio, että siellä ei välttämättä tule jollain opiskelijalla yhtäkään opintopistettä, mutta noin 15 saa tehdä ihan oman valinnan mukaan. Että siellä löytyy myös hyviä semmoisia vaikkapa stressinhallintamenetelmää tai liikuntaa, tai sitten jos on opiskelijayhdistystoiminnassa mukana, niin niitä voidaan tänne kehittyvään osaajaan tehdä. Ja sitten opintojen loppupuolella, niin sitten harjoittelusta on myös hyvä, että siellä näkyisi sitten tämä oma suuntautuminen ja samoin opinnäytetyössä. Ja nämä oikeastaan sitten myös niinku tuo yhteen sitä kaikkia osaamista, mitä siinä noin 2-4 vuodessa on sitten kerätty kokoon, niin sitten vielä harjoittelupaikassa sen saa sitten käytännön osaamiseen ja opinnäytetyössä osoitetaan se, että tämmöistä osaamista on syntynyt. Ja siellä on sitten harjoitteluvastaava, että meillä on liiketaloudessa 2 harjoitteluvastaavaa, että toinen on tänne markkinointipuolelle ja toinen on taloushallinnon puolelle, niin he osaa myös sitten tuntea näitä työelämäkontakteja ja osaa myös ottaa kantaa siihen, että onko joku paikka ja tehtävä niin tähän liiketoiminnan harjoitteluun sopiva. Ja sitten opinnäytetyölle vielä nimetään opinnäytetyöohjaaja, joka on joku opettaja. Ja opinto-ohjaajan rooli on sitten tukea tämän kokonaisuuden rakentamisessa ja siinä aikataulusuunnittelussa.
Ja sitten täällä on viimeiseksi tuommoinen valmis kohta, eli sinne tähdätään. Joo, sitten on seuraavana tuo niin liiketalouden perustutkinnon eli merkonomitutkinnon suorittamisesta tämmöinen hahmotelma. Mä halusin siinä tuoda esiin sitä, että opiskelijat tulee siihen tutkintoon suorittamaan niin erilaisista lähtökohdista, että voi olla niin pitkäkin kokemus työelämässä, tai sitten voi niin tulla periaatteessa suoraan peruskoulusta, mutta joka tapauksessa, että tunnistetaan sillä niin opintojen alussa ne, mitä tämä opiskelija jo osaa valmiiksi, ja sitten lähdetään laatimaan sitä, että millaisilla tavoilla tavoitellaan sitä tarvittavaa osaamista. Ja tämän tutkinnonhan voi suorittaa myös niin kuin oppisopimuskoulutuksessa. Sitten Hoksiin kirjataan ne keinot ja tavat, millä se tarvittava osaaminen hankitaan, ja opiskelija sitten osoittaa tämän osaamisen näytöissä. Ja sitten siinä opintojen aikana tätä Hoksia on mahdollista niin kuin päivittää ja täydentää ja muuttaa. Et matkan aikanahan tietenkin tulee vastaan kaikenlaisia tilanteita ja erilaisia toiveita, että haluaa ehkä suuntautua johonkin muuhun. Ja että se on semmoinen elävä suunnitelma siitä, miten opinnot toteutetaan. Ja sitten merkonomitutkinto, sitten kaikki tarvittava osaaminen on hankittu ja osoitettu, niin sitten se tutkinto on valmis. Laitetaan vielä mikki päälle, niin kuuluu jotakin. Eli mä tutkiskelin maatalousalan perustutkintoa eläinten hoitajana, jota tuolla Kiipulassa opiskellaan. Ja tämä koulutus on tarkoitettu tämmöisille opiskelijoille, jotka tarvitsevat siihen opiskeluunsa erityistä tukea. Ja Kiipulassa suositellaan tämmöistä, että ennen kuin sä hakeudut näihin koulutuksiin, niin tultaisiin tutustumaan tähän Kiipulaan ja siihen koulutukseen, mikä sua kiinnostaa, koska siinä saattaa olla jotain esteitä, että se ei sulle jollain tavalla sitten sovi, tai sitten ihan tämä, että selvitetään sitä tuen tarvetta ja soveltuvuutta. Ja kaikki hakijat halutaan muutenkin tavata Kiipulassa sitten henkilökohtaisesti juuri sen takia, että sit saadaan sitä tuen tarvetta selviteltyä jo siinä kohtaa. Ja se erityinen tuki on juuri niin kuin sille niin kuin yksilölle sopivien tämmöisten opetusmenetelmien ja oppimisympäristöjen ja opiskelumenetelmien käyttöön. Et esimerkiksi opiskelua tosi pienissä ryhmissä tai sitten lisäohjausta niissä oppimistilanteissa ja sitten tämmöistä omaan tahtiin etenemistä. Ja sitten Kiipulassa myös käytetään tosi paljon näitä vaihtoehtoisia kommunikaation menetelmiä. Ja osalla oppilaista on sitten ihan tämmöisiä henkilökohtaisia avustajia lisätukena. Ja sitten jos siihen kyseiseen koulutukseen on soveltuva, niin tehdään sitten ihan tämä henkilökohtaisen osaamisen kehittämissuunnitelma, eli HOKSI. Ja ne tosiaan tehdään yksilöllisesti ja sitten siinä määritellään se, että minkälaista osaamista tarvitsee siihen, että saavuttaa sen tutkinnon perusteiden mukaiset ammattitaitovaatimukset. Ja siinä sitten myös niin kuin käydään läpi sitä ennestään olevaa osaamista tai sitten opiskellaan niitä asioita, joita ei vielä välttämättä osaa. Ja tuossa eläintenhoitajakoulutuksessa niin paljon tehdään ihan niin kuin käytännössä niitä asioita, että Kiipulassa on se oma semmoinen
eläintenhoitopaikka ja sitten tehdään yhteistyötä läheisten maatilojen ja yritysten kanssa. Ja niihin opintoihin sisältyy myös jonkun verran sitten tämmöistä arkielämän taitoja, että Kiipulassahan iso osa opiskelijoista niin asuu siellä Kiipulassa, niin on myös sitten tämmöistä ohjausta ihan arkielämän taidoissa ja siinä, että sitten tulevaisuus työn ohessa tai sitten muutenkin elämässä niin yritetään opetella niitä taitoja, mitä tarvitaan. Ja oppisopimuksellakin opiskellaan, mutta enimmäkseen se on tässä ihan Kiipulassa tapahtuvaa se opetus. Ja eläintenhoitajat työllistyvät sitten maatiloille ja eläintenhoitoalan yrityksiin lomittajiksi sekä eläinklinikoille tai muihin eläinalan yrityksiin. Ja Kiipulassa on tämä motto on tämä tämmöinen, että jokainen saa sieltä tämmöisen itsensä kokoisen ammatin. Kun lähtökohdat on niin erilaisia ja se tuen tarve erilainen, niin siellä yritetään räätälöidä jokaiselle se sellainen koulutus, että sillä sitten pystyy tekemään sellaista työtä, mikä olisi itselle juuri se sopiva. Nyt ei kuulu muiden ääniä. No niin, joo. Sitten meillä oli tässä pohdittu vähän yhteisesti näitä erilaisia henkilökohtaistamiseen ja yksilöllistämiseen liittyviä asioita. Eli mitä niillä tarkoitetaan tässä, kun puhutaan siitä opiskelijan henkilökohtaistamisesta ja opintojen niin kuin yhdistämisestä siihen ja mitä se yksilöllistäminen tässä tarkoituksessa on. Ja meillä on tässä nyt tiivistetty näin, että siitä opiskelusta saadaan henkilökohtaista, kun halutaan ja voidaan räätälöidä niitä opintoja sitä opiskelijan tarpeita vastaavaksi. Eli jos siellä esimerkiksi on uudella opiskelijalla on jo olemassa olevaa osaamista, niin se huomioidaan ja tunnistetaan ja otetaan osaksi opintoja, eli tunnustetaan. Ja tarkoituksena on se, että opintojen aikana kerätään sitä osaamista, mikä opiskelijalta puuttuu, eikä se, että siellä istutaan opiskelijaa ikään kuin näön vuoksi, vaikka hän jo jotkut asiat hallitsee. Vaan tarkoitus on se, että opiskellaan uutta ja mahdollisuuksien mukaan sitten nopeutetaan sitä opiskelua, jos sitä aikaisempaa osaamista siellä jo runsaasti on. Ja käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että jokaisella opiskelijalla on se omanlaisensa opintopolku, kun siellä voidaan huomioida se hänen aikaisempi osaaminen ja toisaalta sitten myös ne tavoitteet, mihin tulevaisuudessa on tähtäämässä. Eli se, mikä tämän henkilökohtaistamisen tavoitteena on, niin on se, että se antaa sen tarjolla olevista mahdollisuuksista niin sen parhaan mahdollisen kokonaisuuden, mikä vastaa sitä opiskelijan omia urasuunnitelmia ja omia kehitystarpeita. Ja halutaan tukea ja varmistaa se, että opiskelijalla on mahdollisuus myös valmistua nopeasti silloin, kun hänen kyvyt ja taidot siihen riittää ja motivaatiota on. Eli opiskeluaika hyödynnetään tehokkaasti ja koitetaan vastata opiskelijan omaan motivaatioon ja tulevaisuuden suunnitelmiin niin hyvin kuin vaan mahdollista on. Miten Katri, kun sähän olet nyt jo opettajana, niin koet sen tämmöisen niin kuin tosi yksilöllisen opiskelun ja opettamisen, että onko se sun mielestä ollut haastavaa vai onko kuitenkin sitten se ryhmä, joka on aina siinä sulla, niin heillä on kuitenkin sitten ne samat lähtökohdat suurin piirtein? No mä sanoisin, että siinä on aika iso ero ainakin tällä hetkellä ihan oikeastaan siinä, että onko kyseessä nämä lähiopiskelijat vai monimuoto-opiskelijat, että se jako on aika vahvasti semmoinen, että ne
lähiopiskelijat on melkein niitä, jotka tulee suoraan sieltä peruskoulusta, Kyllä. eli heille ei juurikaan ole sit mitään sellaista, mitä voitaisiin sitten tunnustaa ja tunnistaa. Niin, kyllä. Niin. Mutta sitten toki, että heillä on sitten, riippuen vähän siitä kanssa, että millaiselta tilalta esimerkiksi tulee, että onko sitten suunnataanko niitä hänen opintoja enemmän sitten eläinpelto- vai metsäpuolelle. Kyllä, kyllä. Sitten monimuotolaisista, niin siellä on aika isokin skaala siinä, että millaisilta taustoilta tulee, ja se on niin kuin hirveän motivoivaa, koska he on yleensä itse aika kiinnostuneita niistä omista opinnoistaan, mutta sitten taas toisaalta myös aika haastavaa, koska siellä voi olla, että on tullut vielä jatkuvassa haussa, että aloitetaan vähän eri aikaan kuin tavallaan niin kuin pääryhmä. Sitten on vaikka minkälaista variaatioa niissä aikaisemmissa opinnoissa, ja sitten se aikataulutus voi olla vielä tosi vaihteleva, että miten heillä sitten muu elämä antaa periksi siihen opiskelulle. Siinä on kyllä niin kuin hyviä ja huonoja, tai ei se nyt huonoja, mutta hyviä puolia, ja sitten on haastavia puolia. Niin, kyllä. Niin, tuossa oli aikaisemmin jo puhetta tuosta HOKSista, eli henkilökohtaisesta kehittämissuunnitelmasta, että siihen on kirjattu nämä opiskelijan aiemmat osaamiset ja sitten ne keinot ja tavat, millä hankitaan sitä tutkintoa niin kuin tarvittavaa osaamista koulutuksen puitteissa. Ja se laaditaan yhteistyössä niin kuin opiskelijan, vastuuopettajan, opinto-ohjaajan ja ryhmänohjaajan kanssa. Ja sitten on mahdollisesti mukana myös lääkäri, psykologi, erityisopettaja tai sitten heiltä niin kuin pyydetyt lausunnot. Ja tämä kehittämissuunnitelma laaditaan siinä opintojen alussa, mutta sitä päivittyy ja sitä seurataan siinä opintojen aikana. Mä oon ymmärtänyt, että tuolla erityisopiskelupuolella, niin jos on tehty jo peruskoulussa se HOIKS-suunnitelma, niin tämmöinen henkilökohtainen opettamisen järjestämistä koskeva suunnitelma, niin sitä voidaan myös sitten hyödyntää tässä HOKSissa. Okei. Nyt se on ihan kiva. Siihen tulee sellainen tietynlainen jatkumo sitten, niin, että ei tarvitse aloittaa tässä vaiheessa ihan alusta. Niin joo. Kuulostaa ihan toimivalta. Ja meillä puhuttiin myös HOIKSista silloin, kun mä aloin tuolla Hämeen ammatti-instituutin puolella, niin oli näitä toisen asteen ammatillisia opiskelijoita, niin se oli sitä just järjestelysuunnitelmaa. Mutta käytännössä se oli sitä, että pystyisit myös johonkin kohtaan ottaa vähän enemmän tämmöisiä vaikka vähän avustettuukin tenttiä, jos jollain oli sitten semmoista, että ei mennä millään päästä jostain läpitte, niin siinä oli kuraattori ja sitten opo ja tällainen niin kuin tavallaan vähän tiimi, joka niitä tukitoimia miettii, mutta että saatiin siitä kanssa sitten semmoista ihan lisäresurssimahdollisuutta, kun sitten näitä arvioitiin. Mutta niihin kyllä riitti onneksi aika hyvin se semmoinen se oppilaitoksen oma arviointi, että kelle ehdotetaan niitä tehtäväksi ja että opiskelija suostuu siihen järjestelyyn. Sittenhän on jotain niitä semmoisia, missä on enemmän diagnoosi, kuin mikä se on se semmoinen kortti. Ainakin meillä erityisopettaja nyt AMKin puolella puhuu semmoisesta, että jos jollain on olemassa se semmoinen erityisopetuksen sellainen joku kortti, se oli nimeltäänsä, niin sekin on jo semmoinen merkki siitä, että nyt voidaan tehdä joku tämmöinen vähän soviteltu ratkaisu, että on jotain semmoista autismia tai muuta siellä taustalla, mikä ehkä voi vaikuttaa siihen, että pitää tehdä erityisjärjestelyitä. Tähän me koottiin vähän tämmöisiä asioita, mitä siinä HOKSissa sitten katetaan, että mitä niin kuin opiskelija opiskelee ja miten se toteutetaan, että onko se kokoaikaista, osa-aikaista, lähiopetuksessa, etäopetuksessa, oppisopimuksella, jos se oppilaitoksen omissa ympäristöissä ja missä aikataulussa ja millaisia on sitten nämä mahdolliset
erityisopetukseen liittyvät niin kuin erityisopetukseen tai muuten niin kuin tuen tarpeet. Joo, tämä on aika kattava lista siitä, että on tosi monenlaisia juttuja, mitä voidaan tukitoimissa huomioida. Mä unohdin tuohon laittaa vielä, että sit myös niin kuin toi kuntoutuspuoli voi olla siinä HOKSissa tuolla suunniteltuna. No sitten tässä on vielä toi HOPSI, kun tämmöistä termiä sit käytetään aika lähellä tuota HOKSia, mutta ammattikorkeakouluopiskelijoiden henkilökohtainen opiskelusuunnitelma. Ja siellä on pohjalla toi perusrunko sitä opetussuunnitelmasta, mutta että siinä HOPSilla sitten valitaan sitä, esimerkiksi niitä profiloivia opintoja, että mihinkä suuntautuu. Mutta että tässä kanssa sitten liittyy tähän HOPS-työhön se, että halutaanko opintoja nopeuttaa tai sitten ristiin opiskella vaikka toisen alan, tai sitten kun meillä on päivätoteutus ja monimuotototeutus, niin ristiin opiskelua tehdään joskus niidenkin välillä. Ja tärkeä osa tätä HOPS-työtä on sitten just toi ahotointi, eli se AHOT-näyttö niin on se aiemmin hankitun osaamisen näyttäminen, ja siinä sitten on tämä vastuuopettaja kustakin aiheesta niin keskeinen, että hän sitä arvioi, että onko tämä, että OPO voi ehkä myös esittää jotain, että tuossa voisi olla tämmöinen, opiskelijan kanssa miettii, että tämä voisi olla tämän ahotoitava juttu, mutta että sitten sen asian vastuuopettaja siihen oikeastaan ottaa sitten eniten kantaa, että sopiiko se. Oliko sulla, Katri, näistä ahoteista kokemusta, minkä verran? No ei oikeastaan ole, ei. Mä oon sit ollut niin paljon tuossa niin kuin instituutin puolella, että meillä ei niistä oikeastaan puhuta. Sitten on tästä opinto- ja uraohjauksesta, eli tavoitteena on auttaa opiskelijaa muodostamaan näkemys siitä, että miten ja mitä osaamista hän voi hankkia ja minkälaisia vaihtoehtoja hänellä sitten tulevaisuuden suhteen on. Ja sitä sitten tehdään opiskelijan, ryhmäohjaajan ja opinto-ohjaajan yhteistyössä. Ja se antaa sitten opiskelijalle eväitä selvittää itse myös omia mahdollisuuksiaan ja oikeuksiaan joko työelämään tai sitten, jos haluaa, niin sinne jatko-opintoihin liittyen. Ja näitä me tuossa sivuttiinkin jo vähän aikaisemmin, että mitä olisi niin kuin hyötyjä ja haasteita, niin kyllähän siinä ehdottomasti on semmoisia isoja plussia ja hyötyjä on, että voidaan niin kuin huomioida niitä kunkin opiskelijan tarpeita ja omia toiveita kanssa siitä, että miten hän niin kuin pystyy saavuttamaan ne tavoitteensa ja toisaalta antaa myös joustavuutta sit siihen, että elämä tapahtuu aina välillä ja välillä tulee muutoksia ja sitten voidaan joustaa. Katrin ääni katosi. Kuuluuko? Joo. Joo, nyt kuuluu. Joo, eli että sitten voidaan tarpeen mukaan myös joustaa ja päivittää niitä suunnitelmia ja uudestaan miettiä, että milloin ja miten niitä taitoja sitten kerrytetään. Samalla sitten kun niitä siinä päivitetään toivottavasti niin kuin säännöllisesti, niin se ehkä sitten luo myös sellaista ryhtiä ja suuntaa siihen opiskeluun ja jotenkin auttaa hahmottaa tai havainnoimaan semmoisia, mitkä olisi itseään kiinnostavia asioita ja mitkä motivoisi opiskelijaa. Ja toisaalta sitten ehkä myös tällainen niin kuin yhteinen keskustelu opiskelijan kanssa, niin hänelle voi tulla semmoista oloa siinä, että nämä on niin kuin, ihmiset on kiinnostuneet niistä hänen opinnoistaan, ja ne on tärkeitä. Ja ehkä sitten vielä niin kuin sitouttaa ja tsemppaa myös sitä opiskelijaa siihen, että opinnot sitten myös etenee. Ja haasteenahan tässä on sitten, on tämä mitä tässäkin lukee, että
että nämä, mitä tässä on nyt niin kuin puhuttu, että meillä on se niin kuin motivoiva ja innostunut opiskelija, joka suunnittelee uraa eteenpäin, niin silloinhan se on ihana tilanne, mutta että mitä sitten, kun meillä on opiskelija, joka ei tiedä, mitä haluaa, tai tietää ehkä lähinnä sen, että ei haluaisi oikein mitään, että miten sitten lähdetään sitä niin kuin siitä vahvistamaan ja miten voidaan hyödyntää näitä olemassa olevia mahdollisuuksia tällaisen opiskelijan kanssa. Ja tämä on varmaan yksi sellainen, mikä tulee varmaan jatkossa olemaan niin kuin isompikin osa, että jos tulee tämä oppivelvollisuuden ikärajan nosto, niin se varmasti uskoisin vahvasti, että se tuo niin kuin lisää näitä opiskelijoita, jotka ei tiedä yhtään, mitä he haluaisivat, mutta että koulutusta on pitänyt jatkaa, niin on sitten lähdetty johonkin, missä ihmetellään elämää, että mikä se olisi se oma juttu. Niin. Yksi haaste on myös sitten tämä niin kuin resurssit ehkä kanssa, että mitä enemmän opiskelijat pääsee kanssa tekemään niitä semmoisia tosi villejäkin ehkä opiskelusuunnitelmia, että ne ryhmät ei enää etenekään niin samassa polussa ja samassa aikataulussa, niin nähdäänkö, kun samaan aikaan ryhmäkokoja koko ajan kasvatetaan, niin kuka sen huomaa sitten, kun joku tippuu kärryiltä, niin Kyllä. se on yksi sitten kanssa se, että jos pitäisi ohjata yksilöllisesti, niin onko sitten taas rahallisesti resursseja ja ajallisesti, että opinto-ohjaaja ehtii kaikkia yksilöllisesti ohjaa. Ja sitten se, että jääkö sitten helposti just vähän jalkoihin ne, kellä on näitä epäselviä niin kuin, tavoitteita tai toiveita. Että onko se sitten vähän helppo niin kuin, jättää sivuun siitä ja keskittyä niihin sit heihin, kenellä on niin kuin selkeät suunnitelmat ja toiveet, mitä he haluaa. Kyllä. Kyllä, nämä on kyllä niitä haasteita ja sitten just, että jos näin käy, että ne niiden, niin kuin ainakin tässä instituutin puolella, että jos niiden opiskelijoiden määrä siellä tulee lisääntymään, jotka on ikään kuin tavallaan pakotettuna jatkaneet sitä koulutusta, niin se on aika selkeä, että heille se niin kuin resurssi, mitä ehkä enemmän tarvii, niin on sitten jotain muuta kuin sitä varsinaista opetuksellista. Että se on sitä semmoista niin kuin tukemista ja ohjaamista. Kyllä. Että heillä on varmasti niin kuin muitakin asioita elämässään aika epäselviä kuin sitten se, että mikä on oma ala. Niin ja jotenkin vielä siis tuolla maatilapuolella mietin sitä, että kuinka iso se oma motivaatio on ja kuinka moni sinne tulee sen takia, että sattuu olemaan siellä tilalla. Ja sen takia sitten niin kuin se on se vaihtoehto. Niin. Ainoa vaihtoehto joillekin, että sinne on pakko tulla. Kyllä. Aivan. Mutta siis sinänsä tämä tämmöinen henkilökohtaistaminen ylipäänsä opinnoissa ja niin kuin ainakin se ajatus, mikä mulla on, niin on se, että opiskelukin tulee meneen tulevaisuudessa niin vieläkin semmoiseksi vapaammaksi, että suoritus tai opiskella voi melkein missä vaan ja voit yhdistää mistä yksiköistä ikinä niitä opintoja siihen, että ei ole kampussidonnaista samalla lailla. Niin kyllähän se sitten taas aika käsikädessä kulkee sen ajatuksen kanssa, että mitä työelämä vaatii, että se vaatii sitä jatkuvaa oppimista ja niin kuin sellaista, että pitää kyetä omaksumaan paljon uutta ja ole joustava, että ne jotenkin aikaan rintarinnan tavallaan kulkee myös keskenään. Kyllä, ja sitten vähän semmoista erottuvaa osaamista, että niin kuin ketään ei hyödytä se, että kaikki opiskelee niin kuin samoja asioita täsmälleen samalla tavalla, kun työelämässä tarvitaan vähän semmoista niin profiloituvaa ja tavallaan brändättyä osaamista. Niin. Ja itseohjautuvuushan kyllä korostuu näissä, että ne pärjää parhaiten, kenellä on motivaatio kunnossa ja jotka osaa itse suunnitella ja myös huolehtia asioistaan. Ja toki sellaiset parhaiten pärjää työelämässäkin, mutta
mutta tietenkään liikaa ei saataisi jättää sen varaan, koska se sitten taas kaikki ei siihen pysty, niin ettei sitten ne jää syrjäydy. Kyllä. Mun mielestä me saatiin aika tämmöinen kattava, kun oli sekä toista astetta että sitten ammattikorkeakoulua ja sitten oli vielä tätä erityisopiskelupuolta, että ne tuli tämmöinen hyvä kokonaisuus, että paljon oli samaa mutta sitten oli vielä sellaista erityispiirteitäkin. Onko jollain vielä jotain mielen päällä vai alkaako meidän esitys olla valmis? Kyllä varmaan aika valmista alkaisi olemaan meidän puolesta, tai ainakin mun puolesta. Joo, Kyllä. samaa mieltä. Joo, Tampuriinit-ryhmä kiittää jälleen. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos. Moikka.